Ota, opa, perkele, sori. Mä vahingostuin sen, että meiltä tulee vähän oppu. Niin, oot hyvä, lete. Mä painoin väärää nappia. Hei, väitätkö, että ansaitsis mun joka vitun ikistä naljailua? Mä oon sitä mieltä, että sä, niinku, mä en naljaile tarpeeksi. Niinku. Ensimmäinen kerta. Siitä otetaan video. Tässä ootas ne oli. Okay. Evet.